Oho, tulin Kouvolaan asioille tosiaan nyt edellisen videolla kerroinkin siitä kattoikkuna-ongelmasta, että mä tarvitsen akryylilasin sinne asuntoauton kattoikkunan tilalle sekä vesitankin toin nyt tonne Kouvolan PK-muoviin muovihitsattavaksi. Siellä ne hitsaa muovista ihan mitä vaan. Ivekon vesitankki oli muun muassa mittojen mukaan valmistettu Kouvolan PK-muovissa. Siellä ne muovista rakensi ison vesitankin. Se on hyvä paikka, sieltä saa muovista mitä vaan. Mutta joo, tulin Motonettiin nyt hakemaan. Tarvii vähän asetonia katon putsaamiseen ennen liimausta sekä sitten mä en ole mikään niinku hirveä oluen ystävä. Monet on kehunut niitä ipoja, IPA, niin mä en tiedä, mä otin nyt testiin. Joku tällä IPA löytyi tuolta Motonetista, niin tää on vielä spray-mallinen, että täytyy tossa kotona tänään vähän maistella, että miten tämmönen joku AT-IPA. Aika jännä. Mä kattelin tossa Motonetissa olisi ollut noita bitumimattoja. Sitten siellä olisi ollut muutakin äänieristemattoa. Siinä kun on ne rengaskotelot nyt esillä ja otillansa, niin niitä kun ei ole mitään suojattu, ne on ihan lasikuitua vaan. Ne on erittäin kopisevia, kumisevia, erittäin niinku melukkaita, niin ajattelin, että bitumimatto tai joku vastaava möniä siihen päälle voisi olla aika hyvä. Sitten mä mietin, että mulla on kuitenkin kumimaalia, Mastonin kumimaalia, parikin pönttöä. Mulla ei ole mitään käyttöä niille nyt. Mä ajattelin, että mä laitan vaan sitä kumimaalia. Sehän nyt ei ole varsinaisesti mikään äänieristeemaali eikä ei se nyt mitään semmoista massaa ole. Mutta kun mulla sitä nyt on reilusti ja mitään muuta käyttöä sille on, niin mä laitan sen. Toimii tai ei, en tiedä. Tää nyt on ihan vaan sellainen ylimääräinen juttu, että toimii tai ei, niin sitä mä nyt laitan. Toivotaan, että vähän eristäisi ääntä vaikka, mutta en tiedä, en usko ehkä, mutta sitä mä nyt laitan. Ei jaksa rahaa laittaa aina jokaiseen juttuun, niin käytetään se kumimaali pois tossa tarkoituksessa ja katsotaan toimiko vai ei. Sinne ne sit jää sinne vesitankkien ja muiden juttujen alle sinne ja tolleen noin. Kyllä mä nyt uskon, että se vähän sitä kuminaa vaimentaa joka tapauksessa, että näin, mutta sain vesitankin tosiaan saman tien työn alle että ihan tuossa tunnin päästä pääsen sen sieltä hakemaan, niin ihan nopsa homma. Sanoin, että mun pitää saada se tänään, niin mä sen saan tänään. Ihmiset muistele positiivisesti. No niin. Ajatella positiivisesti. No nyt mä ajattelen.
Vittu nää on perseestä nää. Vittu. On tosi hyvä. Vittu hyvä. Vittu. No niin, tässä näette, miten Pinelline pesuaine toimii. Hyvin lähti pinttynyt lika matkailuauton katolta. Tää oli tosiaan vuosia pinttynyttä likaa. Eikä tarvinnut sen kummempaa hinkkausta. Mielestäni ihan perus harjahinkkaus. Ja tosiaan se minuutin 2 ehkä vaikutusaikaa antaa sille Pinelinelle, niin kyllä puree. Tosi hyvin lähti, aivan uskomattoman hyvin. Kannattaa vaan se ottaa huomioon, että kovin aurinkoisella kelillä, kuumalla kelillä ei ehkä kannata pestä, että jos se yhtään pääsee kuivumaan se Pineline katolle tai kylkiin sinne valuessaan, niin se jättää helposti semmoset valkoiset skraidut niin kuin mulle jätti tohon takapäähän. Mutta muuten erittäin hyvä pesuaine. Suosittelen kyllä ehdottomasti, varsinkin näihin matkailuautoihin, kun se ei tuhoa noita putyylimassoja ja muita tiivisteitä. Se on hellävarainen niitä kohtaan. Niin ihan 5/5. Nätisti se käy. Hienot tuplaputket. Meillä on nyt molemmilla lankomiehillä ja mulla tuplaputket. Kyllähän se heti lisää katuuskottavuutta ja varsinkin tehoa. Tupla ulostulo. Nyt on auto maalattu. Asunto-osa on kokonaan maalattu. Enää puuttuu toi keulaosa. Täytyy vähän pakkelia laittaa sinne pari ruostekohtaa, niin täyttää ne ensin pakkelilla tai jollain mönjällä ja sit maalaa keulankin. Sit se on kokonaan maalattu. Tehtiin silleen, että päivä per sivu. Ensin pitää aamupäivästä pestä se hyvin. Sit antaa kuivua kokonaan.
onneksi on ollut nämä aurinkoiset hellepäivät, niin kuivumisessa ei mene kuin se 2 tuntia, niin se on ihan rutikuiva joka paikasta. Saumoista ja kaikista. Ja sitten se maalailu. Kyllähän tuossa nyt maalais 2 sivua päivässä, ei se nyt siitä ole kiinni, mutta otettiin tollain, että sivu per päivä, niin ei sitten rasita itseä liikaa. Hyvältä näyttää kyllä, erittäin tyytyväinen. Ja nyt kun kattelee, niin ei niitä rumia massajälkiä, mitä jäi, niin ei niitä näe tosta yhtään tosta maalin läpi, että se näyttää tosi hyvältä nyt. Ja lämpö nousi sisällä erittäinkin paljon. Selkeä, niin kuin se on aina noussut toi lämpö sisällä, kun auton on maalannut, niin kyllä se lämpö siellä sisällä nousee. Ja varsinkin kun ton katon maalas eilen, niin se varsinkin alkoi lämmittää autoa tosi paljon. Se tuntuukin, kun kädellä koittaa sitä kattoa sisäpuolelta, niin tapetti, niin sekin tuntuu lämpimältä. Se ei aiemmin tuntunut lämpimältä, mutta nyt se tuntuu selkeästi lämpimältä. Et kyllähän se lämmittää. Mutta eipä se tuolla Espanjan talvessa, niin se ei haittaa yhtään, vaikka auto vähän lämpeneekin. Itse asiassa jopa parempikin, että se vähän lämpenee ja ottaa sitä talviauringon lämpöä vähän talteen päiväsaikaa. Niin ei ne talvet siellä Espanjassa kuitenkaan niin lämpimiä ole. Että joo, mä sain kuskin penkikin paikalle. Pääsee jo viimeinkin vähän fiilistelee istuma-asentoja. Ja käsinojat. Tää penkki ei ole paikallaan, tää Repsikan penkki vielä, kun sinne tulee sähköhommelit. Tuolla on noin vanhat sähköpiuhat tosiaan. Siellä ei mitään EBL:ää ollut, vaan siellä oli sulakkeita ja piuhoja. Ja sitten oli se laturi, oli siellä se joku laturi, se Electromatic, mikä se oli. Noin pitäisi noin sähköt vähän selvittää, ei jaksaisi yhtään, ei kiinnosta yhtään, mä en tiedä, mulla mitään hajua mikäkin piuha on. Se on aivan tuohon tuomittu projekti se, mutta sieltä pitäisi kaikki piuhat selvittää mikä on mikäkin ja sitten laittaa se ajonaikainen lataus Victronin XS sekä litiumakku kiinni hupiakuksi, sulakkeet, uudet sulakkeet, sulakerasia, kaikki tällaiset systeemit pitäisi tehdä. Joo, sillä lailla. Tosiaan repin ton kattoverhoilunkin tosta irti. Taidan laittaa siihen karvakangasta. Taidan laittaa mustaa karvakangasta. Se oli niin paskanen ja se rapis se vanha. Se on sellainen valkoinen alun perin, mutta se on ihan keltainen ja sellainen paskanen. Ja se on niin vanha kangas, se koski tälleen, sieltä vaan rapisi jotain valkoista jauhoa. Niin revin helvettiin sen ja pitää vetää kaikki otin noin kaikki aurinkolipat ja taustapeilit ja nämä valot täältä näin nämä typerät valot, millä ei ole mitään hyötyä ikinä. Ne on niin himmeitä nimittäin ja näin. Mut joo, nyt on erittäin hyvä, kun sai tän penkin. Pääsee vähän fiilistelemään, on kuule magea ratti. Helvetin hyvät penkit. Ja sitten sain vähän tonne
tehtyä takaosaakin. Joo, tää onkin vähän mielenkiintoista päästä tänne. Mikäs vittu siellä nyt on, saatana, joku... No se on toi lämpömittari. Haluatteko tietää, paljon täällä on lämmintä? Laitoin tonne hyllyn päälle tonne ylös ton piuhan. Ylhäällä on 43,9 tuolla kaapin yläpuolella. Että kyllä täällä tarkenee. Mut nyt onkin siis 30 helle. Tää on ihan auringon paisteessa. Ovet on kiinni. Kun maalattiin toi, missä on toi ovi, niin ei voi tuulettaa. No nyt voisi tuulettaa jo, mutta näin niin. On joo, 43,9. Voin sanoa, että tarkenee. Tää on sellainen hailakka sauna. Hiki tulee puhuessakin. Nyt olen saanut vähän sohvaa paikalleen. Tonne mä tosiaan ajattelin, siellä on kaasukaappi tuolla, niin siihen jäisi sopiva tila sähköille, litiumakulle ja muille sulakehässäköille. Toinen paikka olisi sitten tossa. Mut kun tuolla on toi suksiluukku, luukku on tuolla, niin ei se ehkä ihan nyt siihen ole hyvä. Tonne mä sen varmaan laitan. Kun vesitankki on sitten täällä. Vesitankinkin mä tosiaan sain asennettua. Vesitankki on täällä. Siihen pitää vielä vähän noita piuhajuttuja ja mulla on tulossa se tasoanturi. Se on siis se 5-piikkinen perinteinen tasoanturi. Tilasin Saksasta, niin teen reijän tankki ja se tulee siihen sitten. Siinä on ne tiivisteet sun muut tulee siihen. 5-piuhainen, niin kuin mullakin oli 5-piuhainen toi mun tommonenhan toi mun ohjauspaneeli on, se on se 141. Niin siinä pitäisi toimia. M400 on se. Mikäs se oli? Lappert M400 on se anturin nimi. Ja sitten mikä tää härveli on tässä? Tämähän ei oo mikään alkuperäinen juttu. Tää on siis onttokotelo. Se on noin 15 senttiä täältä seinästä. Se on semmonen, kun mulle tulee tää pöytä, akaasialevy, niin se pöytälevy tulee tähän. Se tulee nyt johonkin korkeudelle, tarkkaa korkeudelle, suunnilleen ehkä puoleen väliin tulee about. Niin tähän jää sitten tilaa USB-pistokkeille. Mä en tiedä, laittaisiko ne tähän ylös vai tähän. Varmaan tähän mä ne laitan. Niin pöytä lähtee tästä, niin tässä on USB-pistokkeet. Puhelimen saa vaikka tuohon pöydälle sitten. Tää toimii vähän niin kuin pöytänä sitten samalla. Gin tonicit saa siihen ja puhelimen. Ja se on hyvä sitten, kun tässä on se pöytä, niin on USBit, niin jos läppärillä vaikka editoi videoa tai mitä tekeekään, niin saa sitten USBista virtaa. Ja sitten siinä on myös se, että kun akut tulee tohon, tai akku, niin piuha menee kätevästi lattiaa pitkin tohon ja nousee suoraan ylös. Toi on ontto auki tuolta pohjasta, eikä sitä ole mitään syytä laittaakaan umpeen, niin piuha suoraan tosta sisään ja USB-pistokkeille sitten. Ja näin. Ja sitten jääkaapin piuha tulee tuolta sitten. Sehän tulee tuolta tohon noin. Niin ei tarvi mitään kikkailla sitten noiden piuhojen kanssa ylimääräistä. Niin. Se on aika hyvä. Aika hyvä. Ja tosiaan vieläkin puuttuu toi sängyn pohja tuolta. Se vaneri. Se on nyt jäänyt vähän tää alkovin laitto viimeistelemättä. Ja tänään mä piirtelin tänne kattoon 28-senttiselle kattoikkunalle, joka mulla on tuolla Saksasta tilattu sekin, niin piirtelin reijän paikan silleen ja se pitäisi tosta nyt monitoimisahalla sitten
Pistää reikä kattoon vielä, kun on poutaa. Tuossa 4 päivän, 5 päivän päästä pitäisi alkaa jotain ukkoskuuroja, niin tässä on hyvin aikaa vielä. Se on hyvä saada tonne kattoluukku, niin ilma kiertää tuolta hikikopista sitten. Se on muuten kuin pätsi toi. Kun se on ylhäällä, lämpö nousee ylös, niin toi on ihan pätsi. Onhan siellä tietysti sivuisikkunat, mutta on se kiva, että saa kattoikkunaa sit auki. Ja yöksikin kiva jättää kattoikkunaa pikkusen rakosilleen, niin se hyvin vaihtuu ilma. Mut joo. Tässä ei, mä en nyt tiedä mitä mä tekisin tolle vaahtomuovipohjalle. Ei vaahtomuovipohja, kun uretaanipohjalle, että länttäänkö mä vaan sen vanerin tohon. Liimaanko mä sitä millään tohon. Jos mä en liimaa, niin sit sen sais aina nostettua vaikka tuulettumaa tai jotain. Jos mä liimaan sen, niin sit sitä ei saa. Sit se pitää saada ihan tiiviiksi liimattua siihen ja se voi olla vähän ongelma. Tässä menee nimittäin tällaisia railoja tossa. Tässä on alkuperäinen toi uretaani. Mä oon vähän siinä, kun on lähtenyt vanhoja uretaaneja, niin mä oon vähän paikkaillut. Tuollahan on sitten toi uusi uretaani, jota mä joudun purkaa silloin, kun mä tein ton noin. Niin. Kato, kun hiki valuu. Hiki valuu puhuessakin. Hikkoilee, saatana. Saatana, mikä läski. Vaneri täytyy joka tapauksessa käydä ostamassa nyt ihan lähiaikoina. Kyllähän tässä on vielä tällaista pientä. Nyt ei mitään, nämä on nyt kaikki suurimmat on onneksi saatu nyt tehtyä. Tuo vesivauriokorjaukset on kaikki tehty. Ne on niinku valmiina. Et nyt kun autokin on maalattu lähestulkoon kokonaan keulaa lukuun ottamatta, niin tässä ei ole onneksi muuta kuin tällaista pientä kevyttä. Nyt on kyllä aika paljon. Mutta. Ja sitten tietysti se tekniikkaa, jakohihnaa ensimmäisenä, vesipumput, huohottimen putsaukset, startti, toi virtalukon pohjan. Kato kun mäkä hikoilee, jumalauta, mikä sika. Joo. Virtalukon vaihtoa. On siinä, on sitä hommaa. Tietysti se viimeinen sisustushan on sit kans vielä, mutta noi sisustusviimeistelyt mä luulen, että ne jää vähän niinku tonne matkan varrelle ehkä jopa. Niin, yksi juttuhan mulla on tosiaan tää, on ollut nyt odottamassa tää vessan lattian ehostus ja paikkaus, ton suihkualtaan paikkaus. Mulla on siihen teille tekniikka. Saa käyttää, saa olla käyttämättä. Mä en suosittele, tai siis mä en halua suositella, koska jos ei se teillä toimikaan, niin sit mä oon suositellut ja diipadapadaa ja sit tulee paskaa niskaa. Mä näytän miten mä sen teen ja miettikää sitten sitä, haluatteko itse tehdä vai ette. Mä väitän, että se on suhteellisen ehkä hyvä. Tai ainakin mä toivon, että se on hyvä tekniikka, tapa. Jumalauta, mä paistun tänne nyt. No niin. Nyt on alkovissa 28-senttinen kirkas kupunen kattoikkuna. Just sain kiinni. Sehän meni suht keskellekin. Kyllä mä sen mittasin, niin keskellähän se meni ja sitten kun mä sen laitoin, niin meni se nyt suht suoraakin. Ehkä millin vinossa, mutta ei silleen, että silmää pistäisi. Sehän se on tärkeintä. Mut joo, nyt saa alkovi hikimajan hikikopinkin tuulettumaan. Sen verran hikistä touhuu. Hyvä, että tuulettuu. Mut joo, sitten toi irti lähtenyt kangas, joka tossa on nyt jo useamman viikon odottanut, niin se pitää tuohon kattoon vielä saada takaisin liimattua. Se ei siinä pysynyt, kun siinä oli tää kattotapetti, mikä tää on tää alkuperään kattotapetti, niin se ei siinä tapetissa jostain syystä pysynyt.
Kaikki muut on pysynyt, koska siellä ei ole ollut tapettia. Kaikki muut on pysynyt. Tossa oli ainut tämä väli. Siinä oli tapetti ja se ei pysynyt. Se on jännä, vaikka ei tää nyt tunnu mitenkään sellaiselta liukkaalta tai semmoiselta, niin ettei se siinä mukaan sit pysynyt. Mut no, nyt se on tapetti revitty irti ja se odottaa nyt laittamista, kunhan nyt jaksaisi laittaa. Sehän nyt tietysti olisi ollut helpompi ennen kuin ton kattoikkunan asentaa tohon. Silloin kun siinä on se reikä, mutta ei kattoikkunaa, niin silloinhan se olisi kannattanut tietenkin toi kangas siihen laittaa, niin olisi saanut sit reikää vasten leikattua sen aukon, mutta kun nyt on jo ilta myöhä ja pitkä päivä ollut, mä halusin ton nyt asentaa, niin ei olisi nyt jaksanut mitään kangashommia, sprayliimajuttuja nyt alkaa veteleen, niin pitää vetää siihen päälle ja sitten leikata reunoin myöten. Se on vaan se, että pitää katsoa, ettei liimaa tahrannu hirveästi tuohon. No täytyy teipata toi noin, niin teipata umpeen, niin ei sitten tule mitään tahrahommia. Ja tosiaan, mä en tiedä näytinkö mä, mutta tässä on tää entinen kattoikkuna, mikä siinä oli. Niin se on nyt vedetty akryylilasi, eli pleksillä, maidon valkea pleksi, ihan liimamassalla kiinni, 521 UV:lla sika. Toi Alkovin kattoluukku on nyt vastoin kaikkia karavaanareiden etikettejä ja sääntöjä. Se on vedetty koriliimalla, eli liimamassalla kiinni. Mulla alkaa korvista tulee putyylit. Mä en jaksa niitä putyylipaskoja enää, menee hermo. Viimeinen kattoluukku, vedin sen liimalla. Nimittäin. Mä en oo ennen nähnyt, tai mä en muista, että mä olisin nähnyt tätä Sika 522. Sika 522. Siinä on matkailuauton kuva. Mikä matkailuauto lienee? Hymeri. Hymeri se on, saattaa olla ehkä Detlefsikin. No, kuitenkin. Tää on säänkestävä, vähäpäästöinen liima ja tiivisten massa yleiskäyttöön. Tää on niin kuin liima. No kattokaa itse Googlesta Sika 522, mutta tää on kuitenkin paljon paremmin säänkestävää. Tässä on myös homesuoja, UV-suoja ja tässä sanotaan, että tämä käy myös aurinkopaneeleiden liimaamiseen katolle sekä kattoluukkujen liimaamiseen ja tiivistämiseen katolle. Jos siinä niin sanotaan, niin niin se sitten on. No joo, mutta liima tosiaan. En ole siis liimojen, kattoluukkujen ja ikkunoiden liimaamisen puolesta puhuja en ole, että kyllä mä niin kuin sitä Sika 710 eli butyylimassaa suosittelen. Mä en vaan nyt enää jaksa putyylejä. Ja mä halusin vähän niin kuin kokeilla nyt tot 522 tohon noin, minkälainen siitä tulee. Ja sittenhän sen näkee, mikä näistä kattoluukuista vuotaa, niin mikä on ollut paras, liima vai putyyli. Jos yksikään mun laittama putyyli, ikkuna tai kattoluukku vuotaa, mä en enää ikinä käytä putyyliä missään. Mä lupaan sen nyt tässä julkisesti. Mä käytän siitä lähtien aina tot 522, jos se ei vuoda. Mut jos se vuotaa, niin sit mä käytän putyyliä. Eli mä katon mikä vuotaa ja sit mä en enää ikinä käytä sitä mikä vuotaa. Tosiaan toi kattoluukku pleksi on laitettu Sika 521 UV liimalla. Tosiaan tää 522, niin tää maksoi 14,90. Se 521 UV, se olisi maksanut 16,90, eli 2 € enemmän kuin tää. Sillä nyt ei ole mitään merkitystä ja hinnan ei pitäisi olla ratkaiseva tekijä näissä asioissa, kun puhutaan tiivistämisestä, ettei vesi pääse sisään näihin matkailukulkineihin, koska 2 € säästö liimamassassa voi teettää sulle monen tonnin laskun. Että ei kannata liimamassoissa säästää, tai siis näissä tiivistysasioissa ei kannata niin kuin säästää, että se on väärä paikka säästää. Säästää sit vaikka SFC:n vuosimaksuissa ja leirintämaksuissa, niin niissä kannattaa sit säästää. Ja tosiaan nyt on myös Repsikan puolen asuntoosa maalattu. Keula tosiaan vielä, mä taisinkin kyllä sanoa tästä jo. Mutta keula on vielä maalaamatta ja tää
repsikan puoli on nyt maalattu. Ja hyvältähän se nyt näyttää. Alkaa tää kokonaisuus hahmottua, niin ai että kyllähän tää nyt niinku vähän alkaa helpottaa, kun tietää, että tässä ei ole enää kuin pikku viimeistelyjä. Pikku, tosi pikku, mut siis silleen. Hei, kiitti kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla videolla. I'm flying